Tervehdys arvoisat katsojat. Lähdemme tästä Santalahden Lettu-kahvilasta ja tarkoitus on mennä Lialahden 157 myymälään ostamaan pari hiettonta paitaa, kun täällä on niin hyvä kesäinen sää. Ja tosiaan näiden pitäisi maksaa 3 € kappale näiden paitoja, ainakin aikaisemmin oli. Saa nähdä, onko hinta noussut vai oliko se 5. Saattaa olla, että mä muistan väärin, mutta tämmöstä tää on. Eli täältä lähdemme Santalahdesta kohti Lialahtea. Ja voisi olla, että heitän lenkin tosta ratikkapysäkin kauttakin. Eli Hiedanrannan kautta siis. En syönyt lättyä, ei oikein vartalo kestä tässä hetkessä lättyä kermavaahdolla ja sillolla. Eikä toki ilman niitä lisukkeitakaan. Santalahti näkyy siinä edessämme ja Aulitorni tuolla siitä ja tästähän pääsee siis siltaa pitkin tuohon Santalahteen, missä on hissi käveli sillalle, mikä johtaa sitten Pispalaan siihen vastarinta. Eikö mikä se vasta? Hetkinen, mikä se nyt oli se? Siinä on joku semmonen baari. Vastavirtako se oli nimeltä. Tuli mieleen Vastarannan kiiski, mutta ei se taida olla kuitenkaan. Rinta olisiko? No, Vastavirta. Niin, Vastavirta. En ole ikinä käynyt kyseisessä ravintolassa, olen nähnyt vaan, että semmoinen siinä on, mutta pitäisikö kerran käydä, niin tietäisi nimenkin oikein. Toki itse en käytä alkoholia, niin siinä mielessä mitä mä siellä tekisin, en osaa sanoa. Yleensä noissa ravintolassa ei kahvi kyllä kovin häppöstä ole, että käytännössä sen voi hyvin jättää juomattakin. Joo, täältä tulemme Santalahdesta Lialahteen ja ajelemme täysin nopeusrajoituksen mukaisesti. Niin kuin tuo mittari tuossa näyttää. Eli sen parempaan ei pysty kyllä. Nyt täytyy jo hiljentää vähän kun 60. Omalla tavalla aika hassua, että se on ennen liikennevaloja tää 60. Niin monethan kiihdyttävät vauhtia. Nyt me saatiin tämä keltainen valo ja eikä siinä mitään. Aika täyttä näkyy olevan tuolla Hiedanrannan parkkipaikalla, mutta emme toki ole menossakaan parkkiin, että voin pieni shish-riding, eli tämmönen kiertoajelu. Tuossa on muuten menee tonne oikealle toi tie, niin en tiedä kuinka moni käyttää sitä jo tonne ajamiseen, siinä on ajo kielletty, mutta varmaan viikonloppuna siitä moni suhauttaa suoraankin. Minä toki jaksan kiertääkin, ei siinä mitään. Joo, siinä on kielletty ajosuunnan merkki, mutta kyllä tonne pääsee, jos tahtotilaa on. Siitä pääsee ihan suoraan. Mutta kiellettyä se on kuitenkin. Eli saavumme Lialahteen. Tai no ensin tietysti Hiedanrantaan. Muistakaa tykätä videosta ja kommentoida. Ja jäseneksi voi liittyä myöskin. Näitä ajeluvideoita tulee kyllä tänä kesänä, jos luo ja suo. Eli Hiedanranta.
Täyttä on, täyttä on. Tässä on varmaan jotkut kelloja, että milloin tää on erityisen täyttä. Eli Hiedan ranta. Ei tää oikein hyvä systeemi ole kyllä, kun tässä on näin vähän näitä paikkoja. Tää on ihana kuva, kun on tämmönen aurinkoinen keli. Nämä videot näyttää todella hyviltä sitten, kun näitä katsoo. Että kyllä tää Suomi on vaan kaunis vaan, vaikka täällä on näitä Tampereen yleisin muistomerkki on siinä oikealla, eli tämmönen merkkitie, että on tietyö, niin se on Tampereen yleisin. Siihen muuten tehdään monttua, tulee varmaan taloa sinne aika lailla sitten tuohonkin kohtaan. Eli nyt vaan rikkomaan säästöpossu, jos aikoo Katsokaas mikä merkki tuolla on. Siellä on niin kuin pakollinen ajosuunta pistetty tonne ja siinä on betonieste. Että olisiko tuo merkkikin pitänyt ottaa pois tosta kuitenkin, kun ei sinne pääse. Tai no pääsee, jos on tarpeeksi iso masina millä menee, mutta Mä voisin oikeastaan ajaa tässä nyt tämän toisen tien kautta, niin me saamme paremman näkymän tästä Lialahdesta täältä suunnalta. Tähän menisi tosta suoraan, pääsisin toki nopeammin, mutta mihinkäs meillä on kiire näin valmiissa maailmassa. Joo, tuolla oli tuo kirpputori, Jonnan kirppi, se on se vieläkin, mutta ei taida olla enää auki, en ole kyllä varma. Ei sanota mitään, kun ei tiedetä. Ei tiedetä eikä osata. Eli Harjun tausta. Eli periaatteessa tämä Lialahti on Harjun taustaa, eli se on tuo Epilän Harjun taustaa. Clas Ohlsoni Outletti ja siinä on kierrätyskeskus. Siinä on muuten aika vilskeä kontti vieressä. Ja Luhta Outletti on siinä, joo, oikealla. Ja Clas Ohlsonin kauppa on siinä ja vasemmalla Interportti ja McDonald's. Ja sitten vasemmalla on City Marketti. Oikealla sitten on Tampereen kiipeilykeskus, Fun kuntosali. Ja sitten siinä on tuo Tapolan makkaratehdas. Tehtaan myymällä, siinä on makkarabaari. Ja sitten vasemmalla tosiaan tulee tossa toi Hesburger. Oikealla on Jyski sekä Tokmanni ja vasemmalla on sitten tuolla Lidl. Ja Tokmannin autopesu on tossa. Sitten tuolla, jos menisi tuonne vasemmalla, niin siellä on nämä XL:t ja Motonetit ja Vehot ja tämmöset. Ei me nyt ehkä sinne mennään. Mun mielestä tässä oli jo pieni ajelu ton Hiedanrannan kautta. Ja tuosta suoraan tuonne Lankamaailman takana, niin siellä on R-kioski. Ainoa R-kioski tässä. Nyt kun puhuu, niin alkaa jo yskittämään. Sitten vasemmalla on Gigantti. Kyllä tässä Lialahdessa näitä kauppoja muuten riittää, sen voi sanoa, että ei ole ihan pelkkä Harjun tausta enää, kuten joskus on ollut. Oikealla on Asko, mutta siinä taitaa olla Rusta nykyisin. Ja onkin Rusta. Ja vasemmalla on sitten Prisma ja Lialahti-keskus. Like.
Joo, eli tässä käymme 157 kauppa. Tässä on Puila, Veke, sitten tuolla on Minimani vastapäätä. Mutta tässä on siis Puilo ja 157, niin käydään katsomaan vähän hiattomia paitoja. Mutta tämän ajeluvideo en ota teitä kauppaan mukaan. Tässä pitää muistaa laittaa sitten tuo parkkikiekko. Täällä on aggressiivinen parkkipirkko niin sanotusti, kuten Tampereella joka puolella. Että sehän on, Tampere on kuuluisa. Se on toiseksi sakottavin kaupunki Helsingin jälkeen. Että joku saavutushan se on sekin tietysti. Noin, kiitos kun vaivaudut katsomaan.